Oikein hyvää päivää, YouTube. Tänään on mulla vähän erikoisempi päivä. Mun pitää pakata. Mä lähden Hyvinkäälle ja sit mä lähden sunnuntaina vielä käymään Helsingissä. Ja sit mahdollisesti maanantaina tai sunnuntai-iltana mä tuun takaisin. Erikoisen tästä matkasta tekee se, että no okei, se on pitkä. Ja sitten se, että mä meinaan polkea tuolla mun pyörällä tonne Forssaan. Ja bussiin pitäisi keritä, mikä lähtee 18.10 Forssan linja-autoasemalta menee Riihimäkeen. Semmoinen on ainakin tilattu semmoinen lippu. Mutta tosiaan nyt pitää pakata. Kissa lähtee menee mun äidille lomailemaan siksi aikaa. Jos sitä nyt sellaiseksi voi kutsua, enemmänkin se menee sinne koulutukseen. Mutta sille pitää nyt pakata sapuskat. Niin itse asiassa kello on nyt 14.40. Niin laitetaan nyt kissan kamat täältä näin kondikseen, mitkä lähtee mukaan. Ainakin sillä on yhden kepimaana sillä jo nyt tossa noin, mutta niin otetaan tästä vähän kapustaakin. Siinä on nyt 2 pateeta menossa ja sit on noi menossa että kissalle maistuu varmaan siellä, niin pitäisikö mun ottaa noin kaikki? Vähän sieltä takaisin, otetaan vielä ton verran. Nyt siellä on 2 kanaa ja 1 tonnikala ja 2 lihaa ja sitten on vielä 2 pateeta ja noi pitää ottaa mukaan. Itse asiassa mä ostan sinne oman tämmösen. Mä menen vielä tässä kauppaakin tässä välissä vielä. Joo, noin nyt lähtee messiin. Ja sitten oikeastaan muuta ei nyt olisi lähössä kissalle ainakaan. Leluja siellä on sille ja semmoista. Pakataan nää nyt tähän. Sitten kun mä tulen kaupasta, niin mä vien kissan sinne äidille ja sitten niin mä pakkaan sit kaman ja lähden polkemaan kohti Forssaa. Tuo ilma on vähän tommonen kuin on, että välillä se sieltä niinku pilkottaa sitä aurinkoa, mutta muuten aika tuollainen tuulinen ja harmaa, mutta sadetta ei ole vielä tullut, eiköhän se sitten olla viimeistään, kun mä lähden polkemaan. Mut polkemalla sinne on pakko nyt mennä, koska mä haluan sieltä sutkot nopeasti oikeastaan pois jo sunnuntai-iltana. Ja sieltä kun ei kulje sit bussit viikonloppuna, niin mun pitäisi olla siellä maanantaihin asti sit yötä jossain. Ja mua ei oikein kiinnosta semmonen, niin mä kyllä sit mieluummin poljen himaa jo sunnuntai-iltana. Joo, nyt pistetään näitä kissan sapuskoja reppuun ja mulla ei ole yhtään ylimääräistä muovikassia, mun pitää noin roskatkin tuolta noin, niin laittaa vielä yhteen ainoa muovikassi, mikä mulla on. En voi niitäkään nyt sitten tuhlailla. Joo. Pitää muistaa ottaa vielä noin pyöräilykäsineet mukaan. Ne on täällä näin, mihin ne varmasti unohtuu. Laitetaan ne nyt tohon esille, että ne ei... Kyllä ne unohtuu tosta ainakin. Tosta näin unohdu. Laitetaan kissalle kissalle nyt yksi tämmönen tässä vielä. Nessu! Nessu! Saatte nähdä, miten petomaisesti se syö. Itse se syö järkevästi, niin kuin yhdellä videolla jo näkyykin, että miten järkevästi se vetää naamariin vetää. Se ei silleen niinku hotki sitä kerralla, vaan se nätisti haukkaa siitä paloja ja pitää taukoa. Noin. Se meni sinne. Nyt on kissan pehmeet ja herkut laitettu tonne.
hiekkaa mä sinne jo ostin, tai noita puupellettejä. Oho. Eli nyt sitten ilmeisesti oltais niin pitkällä, että mä voisin lähteä tohon naapuritaloon sit viemään noita tavaroita. Kissa tosiaan lähtee sit vasta viimetteeksi, sitten mä sitä vielä sinne lähden roudaan. Tai en mä tiedä, kai mä sen voisin viedä jo nytkin. Kyllähän se tossa menee sylissä, kun mä reppuun saan. Reppuun tota noin, niin sain noi tavarat, mitä mulla nyt menee sinne. Joo, mut tämmönen. Kuvataan sit vielä lisää, ehkä mahdollisesti jossain vaiheessa. Moi moi. No niin, nyt on backpacki pakattu, vaatteita lähinnä. On siellä muutama pädi, tai siellä on pädi ja sitten siellä on kamerat ja latausjohtoja. Ja sitten on justiin vaatteita erilaisia. Nyt sitten on tarkoitus lähteä polkemaan forssaa. Ei siinä kauaa me. Mut mä viestän sinne ihan keskustaan sitä pyörää, niin mun pitää kävellä vielä sinne sitten. Kello on nyt 16.43 ja 18.10 lähtee bussi. Tiukille saattaa mennä just sen takia, kun mun pitää kävellä vielä sitten se Twixperin päädystä, niin pitää kävellä linja-autoasemalle. Mut siihen menee 10-15 minuuttia, mitä sieltä kun nopsaa kävelee. Siihen ei hirveästi kerkeä jäädä juttelee niitä näitä. Mut tosiaan, nyt on tämmönen lyhyt päivitys tässä kohtaa ja mä teen pidemmän videon. Ja silleen niin kuin mä yhdistelen näitä eri kohdista. Mä en edelleenkään uskalla kuvata tuolla, kun mä poljen. Mä voisin kyllä kokeilla, kun mulla on nyt tässä tämmönen pidike. Mutta joo, näillä mennään. Katsellaan. No niin, nyt ollaan saavuttu forssaa pyörällä. Mulla meni vajaa puoli tuntia, kun mä poljen sieltä. Tää ei hirveä pitkä ruljassa sit ollutkaan. Kyllä mä oletin, että siinä menee tunti, puolitoista jopa. Mutta tässä on nyt hyvää teokasta peliaikaa vielä, kello on nyt 17.37. 18.10 lähtee se bussi tuolta asemalta. Ja mä olen nyt täällä. Ja jotka tunnistaa, niin tietää. Joo. Oho. On vähän hutera olo, mä kyllä niinku poljin ihan täysin siellä. Että Mietin tossa, että pitäisikö käydä suihkussakin, mutta kun en mene tunniksi tosiaan siihen linja-autoon, mutta illalla sitten saunaan. Haistaa nyt sitten hielle. Ollaanhan sen eteen tehtykin jotain. On vähän sellainen hutera kyllä, että jaloissa tuntuu, että on poljettu niin lujaa kuin pyörästä lähtee. Laitoin ehkä vähän liikaa ilmaa noihin renkaisiin, kun jokainen töysi tuntui niin helvetin tarkasti, että mutta joo, tolleen kuitenkin pääs vähän nopeammin menemään semmoisella pehmeillä renkailla, että siinäkin on eroja. Kello on nyt toi, mitä mä sanoin, 37, niin vois tuossa Stockmannissa käydä, tai no oikeastaan mä käyn vasta siellä kaupungilla, niin K-Marketilla käyn sieltä vai onko se supermarket, niin siitä jonkun vissyn tai lähdeveden ostamassa sinne bussiin. Että tuossa mä kerkesin jo käydä tossakin Lidlissä, kun mä tulin, niin kävin siitä Lidlin energiajuomaa ostamassa, mutta ei siinä ole kyllä semmoista vaikutusta, että mä oon huomannut se, kun mä yleensä ostan Maxia eli Red Bullia, niin kun siitä ottaa tossa niinku matkalla huikan, niin se kyllä niinku vie sen väsymyksen noista lihaksista heti pois. En tiedä mitä aineita siinä on. Nää muut on sit aika lelukamaa. Ja sori tosiaan, jos nyt kuuluu hengitys, kun saatan olla hivenen hengestynyt, kun mun kunnollani alle puoli tuntia Jokioisilta forssaa, niin täältä on lopputulos sitten puuskutaan.
Joo. Tosiaan jo täältä Fixperin puolelta kävellään nyt tuonne keskustaan ja semmoista. Sitten me päästään riksuusosia joskus 10 yli suunnilleen, 10 yli 7. Ja sitten siitä onkin sitten autokyyti Hyvinkäälle. Ja ollaan sitten määrän päässä. En tiedä mitä keksitään tänään muuta kuin se saunomista sitten siellä Hyvinkään päässä. Että kun sen verran myöhään on kuitenkin perillä, että ei me varmaan tänään mihinkään lähetä. Että ollaan siinä vaan muuten sitten kotosalla. Mutta joo, jätetään tää nyt tähän. Ei tässä sen kummosempaa, kun mä tässä nyt kävelen tätä tietä tonne loppuun asti. Määränpää lähestyy. Me ollaan nyt kohta mennään sillan yli. Tullaan tonne Prisman puolelle ja sitten jos tänään pitkä matka tuohon linja-autoasemalle. Ollaan kellossa nyt 17.48, eli on tässä vielä ihan mukavasti aikaa. Tässä yhdessä kohtaa jo vaikutti siltä, että jumalauta, mullahan tulee kiire, mutta hyvinhän mä oon tähänkin asti päässyt. Huomaan taas, että minuutti on pitkä aika. Vieläkin vähän puuskuttaa toi pyöräily. Tulin tämmöisestä tehdasalueelta läpi ja nyt sit mennään tuohon sillalle. Joo, siellä on Loimijoki ilmeisesti. 49. Tossakin huomaa, että minuutti on pitkä aika. Joo. Tässä tosiaan joskus ollaan oltu. Tossa mä muistan, että oli kauppakassit tossa sillalla ja mä join siinä olvia. Ja kattelin, kun tosta hinattiin noista huoltoasemilta, tai noista tankkausasemilta, niin niistä hinattiin se yksi auto pois. Löytyy muuten siitä jostakin videoiden arkistosta sitten, että sekin pätkä. Se oli kuvattu vielä jollain perunalla, mä en muista mikä mulla silloin oli. Kuvanlaatu ei ole tosiaankaan mitenkään hieno siinä. Vähän täällä tulee nyt. Mä tulin tuolta kaikki pelkästään sitä, että mulla on vastatuuli siinä, kun mä poljen, että hirveän raskaalta tekee. Mutta ei ollut. Selkäänpäin tuuli, mutta toivoinkin välillä, että se tuulisi vähän eteenkin, että tosiaan saa sitä hikeä pois, mutta näin se ei tehnyt. Pitäisikö mennä tuosta Prisman läpi? En mä kyllä taida. Kello on nyt 51, niin se on oikeastaan yksi ja sama kyllä niin kuin ajan suhteen. Mennään tästä ulkolta. Mennään ulkokautta tällä kertaa. No niin, nyt ollaan pääkallopaikalla ja katsotaan kerätäänkö bussiin. Laituri 6han se oli. Sitten meillä ei vielä bussi ole ainakaan laiturissa. Kello on nyt 17.58. Ollaan siis Forssan linja-autoasemalla. Jos se lähtee 10, en mä mene kyllä hakemaan mitään. Niin. Siellä on kuitenkin kaupassa sellaiset jonot, että me myöhästyy. Eikä tuolla missään tää penkkejä tässä ulkopuolella. Riihimäki. Siihen siis. Odotellaan tässä sitten. Kyltti sanoo mihin mennään. Joo. Kerkesin, voin sanoa ja nyt. Kyllä. Tuolta voitte katsoa. Siellä on hieno Forssan kirkko. Muuta hienoa tässä ei oikeastaan ole tässä kohtaa ainakaan. Itse asiassa ei koko Forssassa ole. Hyvin tylsää ja arkista. Täällä on sitten noita puistoja ja kävelyteitä sellaisia, mitkä on kivoja. Lähinnä kesällä. Ei täällä talvella sitten ole vielä sitäkin vähemmän sit mitään koettavaa.
ja ihmeteltävä. Toisin se on siellä Jokioisilla, missä sitten on Tsernobyl ja kaikkea muuta mielenkiintoista, missä voi sitten pyöriä autiotaloja ja sen muita semmosia. Mutta juu, ei kai tässä nyt sitten se enempää. Nyt mun pitää alkaa soittelemaan ihmisille. Näkemiin. Päästään nyt bussiin. Granström Janne. Riihimäki. Juus. Kiitos. Löysimme sopivan paikan. Sitten ei muuta kuin odottelemaan, että päästään määränpäähän. Täältä tähän. Näin saavuttiin perille Riihimäkeen. Matka ei ole siis aivan vielä ohi. Mutta kohta pitäisi päästä autokyytiin. Ja siitä sitten Hyvinkäälle. Tämmöistä täällä on. Nyt ei tohonkaan kerkeä jäädä jenojuomaa nauttimaan, vaan pitää mennä jo tonne, koska auto odottaa siellä. Tonne parkkipaikalle pitkälle. Jatketaan sitten jossain vaiheessa taas